Violetti. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletubbies. Teletubbies telmimään. Hipsu. La la. Bye. Teletapit sanovat hei. Hei! Iso Ali! Upsis! Minne teletapit menivät? Tappileipää! Eräänä päivänä teletappimaassa tappipuhelin soi. Tappipuhelin! Ring ring. Puhelimessa vilkkui violetti valo. Violetti valo. Kenen vuoro vastata tappipuhelimeen? Main vuoro vastata. Hipsun vuoro vastata. Hipsu. Oli Tiivitaavin vuoro vastata tappipuhelimeen. Tiivitaavi vastaa puhelimeen. Hei, Tiivitaavi! Hei, tappipuhelin! Tiivitaavi, on tappipuhelintanssin aika. Tiivitaavi, tappipuhelintanssi. Ring. Hei, teletapit. Oopsies!
Haha, tiivitaavi. Hipsuu. Lala. Bye. Oh. Ah, tiivitaavi. Hei hei. Mummi neuloo minulle kaulaliinaa. Noin. Mikä on lempivärisi? Violetti. Sitten kierretään lanka tuolta. Tykkään tummasta ja vaaleasta violetista. Nyt neulotaan nurin kas noin. Violetti on mahtava väri vai mitä? Joo. Kaunis väri. Mummi, iso mummi ja täti tykkäävät neuloa. Minäkin opettelen. Sitten kierretään taas lanka tuolta. Joo. Hyvä. Ja sitten vedetään läpi. Vau, hienosti. Tehdään samanlainen. Eli puikko tuonne. Kierrä lanka. Kierrä se puikon yli. Neulominen on hankalaa. Katso, onko korissa lisää lankaa. Onko siellä lisää violettia? Joko? Täällä on paljon violettia lankaa. Tykkään violetista. Löysin lankaa. Oi, kiitos paljon. Kiva. Meistä on kiva neuloa yhdessä. No niin. Haluatko sovittaa? Joo. Kas tässä. Oh, vau. Tykkäätkö siitä? Jaa. Pyöräädäppäs. Hienoa. Kiitos, mummi. Violetti kaulaliina on mahtava. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Hei uudestaan. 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 Hei hei. Hei hei. Hei noin. Kierretään lanka poikalle. Mummi neuloo minulle kaulaliinaa. Noin. Mikä on lempivärisi? Violetti. Tykkään tummasta ja vaaleasta violetista. No niin, pyörähdäpäs. Kiitos, mummi. Vau. Violetti kaulaliina on mahtava. Hei hei. Hei! Teletaaperoiden nukkuma-aika! Teletaaperoiden nukkuma-aika! Teletaaperoiden nukkumaan! Teletaaperoiden nukkumaan! Nukkumaan! Teletaaperoiden oli aika mennä nukkumaan. Teletaaperoiden nukkumaan. Nukkumaan ruuru. Nukkumaan duulidi. Nukkumaan mimi. Nukkumaan nini. Teletaaperot menevät nukkumaan. Ei. Nukkumaan, Nini. Nukkumaan. Nukkumaan, Nini. Teletaaperot nukkuvat nyt. Shhh.
Teletaaperot nukkuvat. Teletapit pitävät teletaaperoista paljon. Kivat teletaaperot. Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso hali. Teletapit nukkumaan. Hei, tiivitaavi. Hei. Hei, hipsu. Hei. Hei, laalaa. Hei. Hei, pai. Hei. Hei, teletapit. Hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei.